alkaa One lähetys Tuttuun tapaan ohjelman tuottaa lähetysjärjestö One Way Mission. Tervetuloa seuraamme. Aloitamme heti tähän alkuun Tapani opetuksella. Monet teistä muistaa vielä, kuinka Malavissa meidän työmme johtaja McDonald Masampa sairastui malariaan. Ja silloin pari ja sattui juuri tulemaan sinne kylälle kun he näki, että mäksairastaa malariaa, niin he suuttu ja haukkoi hänet, että kuinka sinä, joka olet pastori täällä, niin voit sairastua malariaan. He ajattelee, että uskova, joka ei tee syntiä, hän on aina terve ja onnellinen ja rikaskin ja jonka elämässä ei näin ole, niin, niin se on pahalla tavalla erehtynyt tai eksynyt tai vaeltaa salaa synnissä. Nyt tämän päivän kristillisyydessä me kohdataan aina välillä erilaisia ajatuksia, jotka saa meidät hämmennyksiin. Ja me ei välttämättä tiedetä, mistä ne nousee. Me ajatellaan, että, että tuo ihminen on vain jonkun asian ymmärtänyt väärin tai sillä nyt vähän heittää. Mutta, mutta me ei tiedetä, mikä on se logiikka, se systemaattinen teologia ja ajattelu ja Jumala kuva, ihmiskuva, joka on siellä takana, näiden ajatusten takana. Tänään mä haluan pysähtyä teidän kanssa tutkimaan tätä logiikkaa, sillä on erittäin tärkeää, että, että sä itse tiedät, mihin sä uskot. Mikä on se perusta, jolla sä todella seisot? Mikä on se evankelimi, jonka varaan sä olet rakentanut elämäsi ja ikuisuutesi? Mihin sun rauhasi Kristuksessa todella perustuu? Näiden esimerkkejä, mitä nyt tässä mainitsin, niiden takana on sellainen oppirakennelma, jota yleisellä termillä kutsutaan menestysteologiaksi, niin kuin monet tiedätte. Mutta on niin, että tuskin koskaan sitä julistetaan avoimesti ja opetetaan selvänä systemaattisena teologiana. Sen sijaan siitä kuulee useimmiten yksittäisiä ajatuksia, jotka jää askarruttaan, että mistä tässä on kysymys. Ja tänään mä haluan teidän kanssanne katsoa, mitä tämä koko teologia pitää sisällään. Menestysteologian yksi kulmakivi on väärä ihmiskuva. Menestysteologiassa ajatellaan, että ihminen on henki, jolla on sielu, joka asuu ruumiissa. Henki on siis heidän mukaansa sinun todellinen minäsi. Ja ruumis on ikään kuin talo, jossa sä asut, mutta sinä itse olet henki. Tämä oppi henkisyydestä ei ole uusi, se on osaltaan jo vanhaa knostilaisuutta sieltä alkuseurakunnan ajoilta. Knostilaisuudessa aineellinen ja ruumiillinen oli pahaa ja epäluotettavaa. Ja oleellista oli henkisyys ja henki. Se oli ihmisen todellinen minä. Oppi synnytti profeettoja, jotka sai erilaisia ilmestyksiä ja profetoi ohi raamatun ilmoituksen. Yksi viime aikojen tällaisia gnostilaisuuden oppeja on niin sanottu kristillinen tiede, joka sai alkunsa 1866, sellainen kuin Mary Baker Etti sai silloin tärkeitä ilmestyksiä muistaakseni, joiden perusteella sitten hän loi tällaisen ajattelun. Hänen mukaansa sairaudetkin on eräänlaista epätodellisuutta. Ja jos ei sitä tunnusta, se vain kieltää, niin se väistyy. Nyt olennainen kysymys on se, että onko ihminen henki, joka asuu ruumis? Oletko sinä henki, joka asut vain siinä omassa kopperossasi? Raamattu sanoo selvästi, että ihmisen ruumis on pyhän hengen temppeli. Vai ettekö tiedä, että teidän ruuminen on pyhän hengen temppeli? Eli sanotaan korintolaiskirjan kuudennessa luvussa ja 19. Ihmisyydellä raamatussa tarkoitetaan ihmisen sielua, henkeä ja ruumista yhdessä. Vasta se on ihminen. Ihminen on kolminaisuus täysin erottamattomasti. Jos me puhutaan vain hengestä jätetään pois sielu ja ruumi, se ei ole vielä ihminen ihmisyyteen liittyy siis nämä kolme ulottuvuutta, keskeisesti henki, sielu ja ruumis. Ja pyhä henki asuu myös siinä ruumiissa. Menestysteologit sanoi, että koska ihminen on henki, anteeksi, koska Jumala on henki, niin ihminenkin on henki. Jumala on kyllä henki, sen me tiedämme kaikki, mutta se ei tee ihmisestä pelkää henkiolentoa. Jumalan antama esikuva ihmisestä on Jeesus Kristus, joka tuli ihmiseksi ruumiillisesti. Jumala ei ollut ihmisen kaltainen taivaassa ennen kuin hän itse tuli Kristuksessa ihmiseksi. Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa. Hän tuli meidän kaltaiseksemme ihmiseksi ja, ja se on meidän olemassaolomme perusta. Eräs menestysteologi arvosteli äskettäin mua ankarasti yhdessä kirjeessään. Hän kirjoitti, että etkö sinä suonto koskaan lopeta opettamasta tuota harhaoppia, että uskova voi tehdä syntiä että uskovaankin tulee tehdä parannus. Menestystä olikin uskoa, että uskova ei voi koskaan tehdä syntiä. Koska ihminen on henki, se henki on uudesti syntynyt ja silloin se henki ei voi tehdä syntiä. Jos ihminen tekee syntiä, niin syntiä tekee sielu tai ruumis, mutta ei se uudesti syntynyt henki. Heidän mukaansa se ei voi tehdä syntiä. Synti johtuu siitä, että henki ei ole vielä ottanut ruumista tai sielua hallintaansa. Mutta ihminen itse, joka on henki, on synnitön. No mitä Raamattu tähän sanoo? Jos sanomme, ettei meillä ole syntiä, niin me eksytämme itsemme. Ja totuus ei ole meissä. Jos me tunnustamme syntimme, on hän uskonen vanhurskas, niin hän antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Jos sanomme, että me ole syntiä tehneet, niin me teemme hänet valehtelijaksi. Me ei siis voida koskaan puolustaa itseämme sanomalla, että syntiä teki vain ruumista tai sielu, mutta ei minä ole syntiä tehnyt, koska minä olen henki. Toinen sellainen menestysteologian kulmakivi on niin sanottu J.D.N. Sopi, Jesus died spiritually oppi, eli Jeesus kuoli hengellisesti oppi teoria. Ja se nousee tästä samasta perustasta. Nimittäin erilainen ihmiskuva, väärä ihmiskuva johtaa erilaisiin oppiin kolkatan tapahtumista ja lunastuksesta. Kun Jeesus ristiinnaulittiin hänen ruumiinsa, siis se talo, jossa Jeesus asui, ristiinnaulittiin. Se, että talo tuhottiin, niin se ei voinut olla vielä koko lunastus. He uskoivat, että sen jälkeen Jeesus, joka oli henki, vietiin saatanan toimesta helvettiin ja siellä hänet kidutettiin kuoliaaksi hengellisesti. Kenoyonin mielestä, joka on tällainen menestysteologian oppi-isä jo sieltä historiasta, hän sanoi, että Jeesuksesta tuli syntiemme kanta ja sillä hetkellä, kun Jumala otti meidän syntimme ja laski ne hänen henkensä päälle. Silloin hänen henkensä koki muutoksen ja hän siirtyi hengellisen kuoleman ja saatanan valtaan. Jim Keisman, joka on täällä Suomessakin paljon aikanaan opettanut aiheesta. Sanoi, että Jeesus tehtiin synniksi sinun ja minun edestä. Sitten hän kuoli hengellisesti ja saatana tuli ja otti Jeesuksen helvetin syvyyksiin. No, miten me uskomme tässä vanveissa? Se, että Jeesus tehtiin synniksi, ei tarkoita sitä, että hän muuttui ja hän sai meidän syntisen luontomme. Jos Jeesus olisi joutunut saatanan vallan alle ja syntisen luonnon alaisuuteen tällä tavalla, niin miten hänen verensä voisi enää olla viaton pyhä veri, joka on meidät lunastanut, jonka pyhyyttä raamattu juuri korostaa? Kun Jeesus tehtiin synniksi, se tarkoittaa ennen kaikkea sitä, että hänestä tuli meidän syntiuhrimme. No kuoliko Jeesus hengellisesti? Jumala ei voi kuolla hengellisesti. Se on käsitteellisesti jo täysin mahdoton ajatus, koska Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa, kuinka iänkaikkinen Jumala, joka oli Kristuksessa, voisi yhtäkkiä kuolla saatanan käsissä hengellisesti. Raamattu puhuu Jeesuksen ruumiin kuolemasta, ei hengen, vaan ruumiin. Teidänkin, jotka ennen olitte vieraantuneet ja mieleltäne hänen vihamiensä pahoissa teoissanne, hän nyt on sovittanut poikansa lihan ruumiissa kuoleman kautta. Siis poikansa lihan ruumiissa kuoleman kautta. Keskeistä on veren merkitys meidän pelastuksessamme ja kolkatan tapahtumissa. Sillä Jumala näki hyväksi, että kaikki täyteys hänessä asuisi ja että hän tehden rauhan hänen ristinsä veren kautta. Hänen kauttaan sovittaisi itsensä kanssa kaikki, hänen kauttaan kaikki sekä maan päällä että taivaissa. Raamattu ei siis puhu mitään siitä, että Jeesus olisikin kärsinyt kolkata jälkeen vielä helvetissä. Se on monille täysin uusi ajatuskin. Jeesus huusi ristillä, se on täytetty. Eihän hän huutanut sitä helvetissä vasta myöhemmin, vaan hän huusi sen ristillä. Se on täytetty. Kun ryöväri sanoi ristillä Jeesukselle, että muista minua, kun tulet valtakuntaan, Jeesus vastasi, että Totisesti minä sanon sinulle, tänä päivänä pitää sinun olemaan minun kanssani paratiisissa. Ei huomenna tai ylihuomenna, vaan tänä päivänä. Paratiisi on se paikka, jossa pelastuneet ovat ennen ylösnousemusta. He eivät ole vielä taivasten valtakunnassa, vaan on paratiisissa odottamassa sitä päivää, kun he saavat nousta ylös. No mitä tapahtui todellisuudessa Jeesuksen ristinkuoleman jälkeen? Raamattu sanoo, sillä myös Kristus kärsi kerran kuoleman syntien tähden, vanhurskas vääräin puolesta johdattaaksensa meidät Jumalan tykö, hän joka tosin kuoletettiin lihassa, mutta tehtiin eläväksi hengessä, jossa hän myös meni pois ja saarasi vankeudessa oleville hengille, jotka muinoin eivät olleet kuuliaiset. Jeesus meni tuonelaan, sinne missä jumalattomana kuolleet odottavat viimeistä tuomiota. Se on tuonela. Jeesus meni sinne tuonelaan, mutta hän mennyt sinne kidutettavaksi, vaan voittajana saarnaamaan evankeliumia. Voitto oli jo tapahtunut Kolkatalla. Hänen, hänellä oli kuoleman ja tuonelan avaimet sillä hetkellä. Menestysteologia piirtää myös väärän kuvan saatanasta. Saatana on suuri ja sillä on käsittämätön valta, aivan liian suuri valta sen teorian mukaan. Vaikka sitä teologiaa kutsutaan uskon teologiaksi, niin sen Jumala kuva on todella pieni ja vihollisen kuva suuri ja peljättävä. On unohdettu, että saatana vaikuttaa Jumalan luomassa ja edelleen hallitsemassa maailmassa. Saatana on Juma, oli Jumalan luoma enkeli, joka lankesi pois kuuliaisuudesta. Hän on oman vihollisensa siis Jumalan luoma ja hänen aikansa on Jumalan kädessä. Ei hän ole Jumalan yläpuolella, vaan hän on todellakin vain ja ainoastaan Jumalan itsensä luoma. Jos saatana olisi niin suuri... Meidän pitäisi pelätä sitä, mutta läpi raamatu meitä kehotetaankin pelkäämään Jumalaa ja kunnioittamaan häntä. David Watson on sanonut, että jos Jumala ei ole kaiken Jumala, hän ei ole Jumala ollenkaan. Jumala on saatanan yläpuolella. Jumala sallii kyllä saatanan koetella lapsiaan. Kukaan ei selviä elämästä ilman koetuksia. Jumalan sallimuksesta, mutta sen toiminta on täysin Jumalan valtapiirin alla, ei sen ulkopuolella. Ja suhtautuminen sieluviholliseen on minusta vähän sellaista, mitä Luther sanoi, kun hän heräsi syöllä, siihen, että saatana istui hänen sänkysä jalkopäässä. Kun hän näki sen, niin hän sanoi, että sinäkö se vain oletkin ja käänsi kylkeä. Kun me ollaan Kristuksessa, niin me ollaan turvassa, eikä meidän tarvitse keskittäytyä perkeleeseen. Luther sanoi jopa niin paljon, että saatanakin on Jumalan saatana. Ei Jumala saatanan tekoja rakasta, mutta hän on sallinut saatanan vaikuttaa ja koetella ihmisiä täällä maailmassa. Menestysteologia piirtää myös väärän kuvan helvetistä. Helvetti ei ole Perkeleen valtakuntaa, missä se saa hallita ja kiduttaa ihmisiä, tai missä se olisi voinut kiduttaa Jeesusta. Helvetti on Jumalan tekemä vankila juuri Perkelettä itseään varten. Perkele ei ole helvetissä vangin vartijana, vaan vankina. Menkää pois minun tyköäni ja kiroututut siihen iankaikkiseen tuleen, joka on, vara, joka on valmistettu Perkeleelle ja hänen enkeleilleen, kirjoittaa Matteus. Helvetti on siis valmistettu sieluvihollisille, ei sinulle ja minulle, ei ihmisille, vaan alun perin Perkeleille ja hänen enkeleilleen. Helvetti on muutenkin eri paikka kuin tuonella. Sinä astutaan vasta viimeisen tuomion jälkeen. Tällä hetkellä tuomittu maailma ja, ja tuo ihmiset, jotka on kadotettu ja he odottaa viimeistä tuomiota tuonelassa. Nyt menostustyölekijä piirtää myös väärän kuvan uskovaisesta. Toisin kuin he opettaa, uudesti syntyminen ei koske vain henkeä, koska ihminen on kolminaisuus erottamattomasti. Mutta itse rauhan Jumala, pyhittäköön teidät kokonansa ja säilyköön koko teidän henkenne ja sielunne ja ruumiinne nuhteettomana, kirjoittaa Paavali Tessalonikalis kirjeessä. Jos nyt uudesti syntynyt henki ei voisi tehdä enää syntiä, niin miksi raamattu edelleen kehottaa, että meidän tulee varjella henkemme nuhteettomana? Ihminen ei ole vain henki, jolla on sielu. Ja joka asuu ruumiissa. Siksi uskovasta ei automaattisesti tule synnytöntä, vaikka tiedättekö tuhannettele miljoonat ihmiset tänä päivänä uskoo niin. Ympäri maailmaa. Sillä liha himoitsee henkeä vasten ja henki lihaa vastaan. Nämä ovat nimittäin toisiansa vastaan niin, että te ette tee sitä mitä tahdotte. Kirjoittaa Paavali kalattalaisille ja roomalaisille. Sillä jos te lihan mukaan elätte, pitää teidän kuoleman, sanoo Paavali, mutta jos te hengellä kuoletatte ruumiin teot, niin saatte elää. Menestysteologiassa ei puhuta myöskään yleensä kovin paljon pyhityksestä, jos ollenkaan. Koska ihminen on jo täydellinen. Henki on täydellinen, vaikka ruumis tai sielu tekee syntiä. Sielu. Ja ruumis täytyy vain saada täydelliseksi tulleen hengen alaiseksi, koska he uskoivat, että ihminen on henki. Raamotus on, että Kristus Jeesus on tullut meille pyhitykseksi. Koska me, meillä siis on nämä lupaukset rakkaani, niin puhdistautukaamme kaikesta lihan ja hengen saastutuksesta, saattaen pyhityksemme täydelliseksi Jumalan pelossa. Entä sitten hengen hedelmät? Raamattu sanoi, että hengen hedelmä on rakkaus, silo, rauha, pitkämielisyys, ystävällisyys, hyvyys ja niin edelleen. Menestysteologit sanovat, että tässä raamatun tekstissä henki on kirjoitettu väärin. Se on nimittäin meidän raamatussamme kirjoitettu aina isolla hoolla, joka tarkoittaa pyhää henkeä. Mutta heidän mukaansa se tarkoittaa ihmisen omaa henkeä, ei pyhää henkeä. Syynä on tämä gnostilaisuuden ajatus, että ihminen on henki ja se on uudesti syntyneenä jo tullut täydelliseksi, vaikka ruumis ja sielu voi vielä tehdäkin syntiä. Siinä on Jumalan luonto, siksi se tuottaa itse hengen hedelmiä. Ja siksi ei ole kysymys pyhästä hengestä, vaan ihmisen omasta hengestä. Nyt ongelma on se, että kun me kuunnellaan opettajia ja julisteja, jotka uskovat menestysteologiaan, niin me saadetaan sanoa aamen moneen heidän ajatuksensa, koska me ei ymmärretä, että heidän terminsä tarkoittaa eri asiaa. Kun he puhuu hengestä, he puhuukin ihmisen omasta hengestä. Me sanotaan aamen, koska me ajatellaan, että he puhuvat pyhästä hengestä. Eräs johtava menestysteologi, teologian opettaja sanoi, että sinä et todellisuudessa pelkää, koska hän on antanut sinulle hengen, ei pelon, vaan voiman ja rakkauden ja terveen mielen hengen. Sinulla on voiman henki ja kun sinä tunnustat sen, silloin se alkaa hallita sinua. Henki on tässäkin koko ajan pienellä alkukirjaimella. Se tarkoittaa ihmisen omaa henkeä. Yleinen tulkinta tästä on siis se, että jakeessa tarkoitetaan pyhää henkeä. Hän on voiman henki, ei ihminen itse. Ihmisestä tehdään tässä teologiassa voimakas ja kykenevä ja väkevä. Ihminen voi ikään kuin itse kehittää itseään. Ja nyt tämä menestysteologian logiikka, jota mä olen nyt teidän kanssanne seurannut muutamissa Teologisissa yksityiskohdissa se johtaa eteenpäin, se johtaa tällaiseen väärään uskovan auktoriteettiin. Eräs tunnettu menestystyölogi on sanonut, että Aadam oli tämän maailman Jumala. Aadam teki majesteetti rikoksen ja myi asemansa saatanalle. Saatanasta tuli täten Aadamin kautta tämän maailman Jumala. Saatanalla on oikeus hallita meitä siihen saakka, kunnes meistä tulee uusia luomuksia ja pääsemme Kristuksen ruumiiseen, kuten kolossalaiskirja 1, 12 ja 13 sanoo. No mitä me tähän sanamme? Synti ja syntiin lankemus ei ole ihmisen ja saatanan välinen kauppa. Se ei ole sitä. Se on ennen kaikkea Jumalan ja ihmisen välinen tapahtuma ja asia. Ihminen teki syntiä Jumalaa vastaan. Luukkaan evankeliumissa sanotaan, että saatana sanoi siellä maailmasta, minun haltuuni se on annettu. Ei sitä antanut Aadam, vaan Jumala itse antoi sen. Menestystä olikin että Paavalin sana Tefesolaiskirja 2.5-6 tarkoittaa, että valtaistuimella ei istu vain Jeesus, vaan me yhdessä. Efesolaiskirja 2 sanoi, että hän on tehnyt meidät, jotka olimme kuolleet rikoksimme eläväksi Kristuksen kanssa. Armosta te olette pelastanut ja yhdessä hänen kanssaan herättänyt ja yhdessä hänen kanssaan asettanut meidät taivaallisiin Kristuksessa Jeesuksessa tämän raamatujakeen pohjalta menestysteologit sanoo, että me olemme Kristuksen kanssa, me olemme Kristus. Kaikki on alistettu meidän jalkojemme alle. Me siis olemme Kristus ja kaikki on alistettu meidän jalkojemme alle. Siksi uskova, joka ei ota auktoriteettiaan, aja ulos saatanaa ja parane sairauksistaan, hän on vielä vauva kristitty. Myös köyhät, kaikki jotka ei rikastu, niin ne on vielä vauvoja tai, tai, niiden elämässä on jotain vääryyttä. Jumala ei halua kenenkään uskovaisen olevan köyhä. Jotkut jopa opettaa, että Jeesuskin oli todellisuudessa rikas. Kenoion esitti jo kauan sitten, että kaikki valta, joka on Kristuksella, on siirretty meille. Jumalan lapsina. Uskovan auktoriteetilla meillä on valta vaatia Jumalalta parantumista ja rikastumista ja yhtä ja toista. Kenoi on sanonut, että rukous ei ole tulemista isän luo pyyntöinen, vaan mestarin paikan ottamista. Se on hänen auktoriteettinsa käyttämistä demonien ulos ajamiseen ja sairaiden parantamiseen. Kenoijani mielestä muun mm. muassa tämä Johannes 14.14 14, pitäisi kääntää, että jos te vaaditte minulta jotakin minun nimessäni, niin minä sen teille annan. Raamattu sanoo, että jos te anotte minulta jotakin minun nimessäni. Ja tämä johtaa myös väärään kuvaan ihmisyydestä ja elämästä yleensä. Jumalasta on tehty persona, joka on kaiken hyvän ja erilaisten lahjojen ja siunausten antaja, ja Perkele on taas kaiken pahan takana. Kaikki tulkitaan hyvin mustavalkoisesti. Aina mitä tahansa negatiivista, ikävää, pahaa on, niin se on heti Perkele. Ja kaikki mikä on hyvää, niin se on Jumalasta. Koska ihminen on menestystöllekiä mukaan ennen kaikkea henki, ja pelastus koskee vain henkeä. Perkele voi olla uskovassakin ja hallita uskovan ruumista ja sielua melkein miten tahtoo välillä. Kaiken vaikeuden ja sairauden ja kivun ja säryn ja pahanolon ja kiusausten ja masennuksen ja ynnä muun takana on, on saatana. Ja kaikki negatiivinen on siis perkeleestä. Siitä syntyy väärä tällainen eksorsismin perusta. Kaikki ongelmat ja sairaudet ja vaikeudet selvitetään ajamalla saatana ulos. Ja siitä tulee sellainen saatana keskeisyys. Ihmisen ruumis on äärimmillä ikään kuin autiotalo, jonka läpi pahat henget kulkee, miten tahtoo jopa myös ja nimenomaan uudetsi syntyneessäkin uskovaisessa. Meitä auttaa ymmärtämään tätä logiikkaa, pikkusen sellainen yksi menestysteologian johtoajatus. He sanoivat, että Jumala ei ole täällä. Jumala ei juokse kaikkialla. Koska he opettavat, että Jumala, Jumalalla ei ole laillista ja oikeudellista valtaa tulla tänne ja ottaa pois valtaa saatanalta. Paholaisella. On täällä valta. Hänellä on oikeus. Hänellä on tämä Aadamin vuokra oikeus, niin kuin hän sanoo. Siksi seurakunnan tulee ottaa Jeesuksen paikka ja Jeesuksen tehtävä maailmassa. Näin me päädytään väärään kuvaan myöskin Jeesuksesta. Uskovan auktoriteetti ei se perustu siihen, mitä ristillä tapahtuu vaan siihen, mitä tapahtuu sen jälkeen helvetissä. Me olimme Jeesuksessa ja voitimme saatanan helvetissä, ja kirjoittaa. Ja uskoo, että koska me uskovaisina olimme Kristuksessa, saatana kidutti meidätkin hänessä kuoliaaksi helvetissä. Ja tällä tavalla tämän kuoleman kautta, tämän kidutuksen kautta, mekin saimme voiton, Saatanasta. Siksi se usko, että kaikilla uudesti syntyneillä uskovilla on sama voima ja valta. Ja tämä johtaa jatkuvaan taisteluun näitä henkivaltoja vastaan. Se on ankara ja uuvuttavaa sotaa, jossa moni on palannut loppuun. Nyt kun menestysteologissa keskeiseksi asiaksi nousee tämä auktoriteetin harjoittaminen, sotiminen Jeesuksen puolesta täällä maailmassa, niin meille keskeinen asia on Jeesuksen jalanjälissä kulkeminen, Jeesuksen seuraaminen kuuliaisena ja ristiämme kantain. Siinä on se ero, mihin tämä kaikki johtaa. Me uskomme, että rakkaus voittaa, ei se, jolla on Eniten valtaa, joka käyttää sitä valtaansa. Paavo Hiltunen on näin kirjoittanut. Valta tekee ihmisestä voimakkaan. Jos ajatellaan, että meillä on valtavasti valtaa, niin meistä tulee väkisinkin todella voimakkaita ja kykeneviä ja päteviä. Ja sitä luonnollinen ihminen rakastaa. On totta, että meillä on jonkinlaista valtaa, mutta, mutta ei sellaista, eikä siihen mittaan asti, mihin, mihin jotkut opettaa. Me ei uskota pohjimmaltaan voimaan, vaan heikkouteen, jos oikein kärjistää asian. Jumala on heikoissa väkevässä, noin raamattu. Paavali julisti, että minä olen mielistynyt heikkouteen, sillä kun olen heikko silloin, minä olen väkevä. Paavali alkoi kerskata lopulta heikkoudestaan. Meilläkin on ystävät voimaa. Älkää nyt tulkitko mun opetustani väärin. Kyllä Jumalan kansalla voi olla väkevästi voimaa, mutta se perusta on ihmisen heikkoudessa ja siinä, että Jumala on väkevä. Jumala on suuri. Hän tekee meistä heikon, jotta hän saa olla meissä vahva. Oppi heikkoudesta ei ole järjen mukaista. Se on ristin teologiasta raamattu sana, että sana rististä on hullutus niille, jotka kadotukseen joutuvat. Paavali sanoi kerran, että minä olin heikkouden vallassa ja pelossa ja suuressa vavistuksessa. Voi olla, että moni menestysteologi olisi jo rientänyt ajamaan Paavalista ulos saatana. Mutta hän oli heikkoudessa ja samaan aikaan Jumala oli väkevä heikossa Paavalissa. Ja kun me korostetaan, jos me korostetaan voimaa paljon, se tekee itse asiassa ihmisistä hyvin alemuden tuntoisia ja, ja lamaantuneita seurakunta on täysin lamaantunut, koska suurin osa meistä kokee olemassa kaikkea muuta kuin voimakkaita. Me ollaan niin heikkoja ja hauraita. Ja lopputulos on se, että ihminen ajattelee, että ei minusta ole mihinkään, on niin arka ja pelokas ja heikko. Ja sen takia meidän tulee julistaa koko ajan seurakunnille ja kertoa, että hän on heikoissa väkevä. Me tehdään vanveen missionissakin työtä todella suuren heikkouden keskellä. Voimattomina ja äärettömän riippuvaisina Jumalasta. Jokainen, joka läheltä tätä työtä seuraa ja on tässä joukkueessa vastuuta kantamassa, niin tietää, että me ei selvitä mistään tehtävistämme, ei yhdestäkään päivästä ilman Jumalan suurta armoa ja hänen voimaansa, koska me ollaan niin heikkoja. Ja sellaisia meidän tulee ollakin. Sellaisia Jumala meistä tekee. Hän tekee meistä päivä päivältä heikompia, jotta hän saa olla vahva. Kun Jumala tuli ihmiseksi, se oli astumista suureen heikkouteen. Menestysteologia näkee Jeesuksen ennen kaikkea ihmeiden tekijänä. Jeesuksen elämä oli kuitenkin paljon, paljon muuta. Hän paransi sairaita vain silloin, kun isä niin halusi. Hän puhui vain sen, mitä Jumala halusi hänen puhuvan. Hän vaelsi täydellisessä kuuliaisuudessa. Ja hän antoi meille esimerkin menestyksestä, joka perustuu kuuliaisuuteen, täydelliseen kuuliaisuuteen totisesti, totisesti minä sanon teille, poika ei voi itsestänsä mitään tehdä, vaan ainoastaan sen, minkä hän näkee isän tekevän. Sillä mitä isä tekee, sitä myös poika samoin tekee. Näin kirjoittaa Johannes. Matteus kirjoittaa, jos sinä olet Jumalan poika, käske näiden kivien muuttua leiviksi. Kiusatessaan Jeesusta, Saatana yritti saada Jumalan poikaa käyttämään valtaansa oman tahtonsa mukaan ja astumaan pois tuosta ehdottomasta kuuliaisuudesta. Jeesus ei kuitenkaan koskaan langennut tuohon ylpeyteen, vaan hän vaelsi loppuun asti täysin kuuliaisena isälle. Meille keskeistä ei ole voima. Niin kuin olet huomannut, emme korosteta voimaa, keskeistä on kuuliaisuus. Todellinen voima tulee sieltä kuuliaisuudesta Jumalaa kohtaan. Me ei saavuteta voittoja vahvistumalla itsessämme, vaan olemalla kuuliaisia. Sillä tiellä meistä tehdään heikkoja, jotta hänen henkensä saa hallita ja hän saa lopulta myös kaiken kunnian. Heikkous ei tarkoita sitä, että me eletään synnissä. Se tarkoittaa sitä, että me pyritään elämään kuuliaisuudessa, vaikka me kyllä välillä erehdytäänkin. Mutta juuri sillä kuuliaisuuden tiellä Jumala sallii meistä tulla heikkoja ja pieniä, jotta hän saa olla suuri. Muistatte, kuinka kerran Mooses iski sauvallaan kahdesti kalliota ja ihme tapahtui. Vettä vuoti sieltä kalliosta. Se oli suuri ihme. Se oli valtava Jumalan, anteeksi, ei Jumalan, vaan valtava voiman näyte. Nimittäin vaikka ihme tapahtui, se oli silti tottelemattomuutta, ei kuuliaisuutta. Sen synin tähden Mooses ei koskaan päässyt luvattuun Ja silti ihme tapahtui. Ihmeet ja suuri voima, ei merkitse sitä, että ihminen vaeltaa Jumalan tahdossa. Ihmeet ja suuri voima ei merkitse sitä, että ihmisen oppia opetus on on Jumalasta. Ihmeet ja suuri voima ei merkitse sitä, että Jumala on nyt liikkeellä, niin kuin me ajattelemme. Matteus kirjoittaa Jeesuksen sanat. Moni sanoo minulle sinä päivänä, Herra, Herra, emmekö me sinun nimesi kautta ennustaneet ja sinun nimesi kautta ajaneet ulos riivaajia ja sinun nimesi kautta tehneet monta voimallista tekoa. Ja silloin minä lausun heille julki, minä en ole koskaan teitä tuntenut. Menkää pois minun tyköäni te laittomuuden tekijät. Ihmeitä voi tapahtua paljon. Se ei tarkoita vielä sitä, että Jumala on lähettänyt. Jumala on ihmisen kanssa. Tapasin äskettäin yhden miehen, joka oli toiminut vuosia Helsingissä yhden seurakunnan toiminnassa ja tällaisen menestystä raamattukoulun opettajana myöskin. Ja sitten hänelle eräänä päivänä tuli ristiriita muiden opettajien suhtautumisesta syntiin. Ja sen seurauksena hän alkoi tutkimaan tuota oppia tarkemmin ja totesi kohta kohdalta lopulta, että hehän on ihan eksyksissä itse. Ja niin hän erosi tuosta seurakunnasta ja erosi tuosta raamattukoulusta. Ja kun mä juttelin hänen kanssaan, niin mä kysyin häneltä sitten, että mitä mieltä hän on, jos meidän tilaisuudessa joku ihminen tulee uskoon, antaa elämänsä Kristukselle, kun me julistaa hänelle evankeliumin. Sitten hän menee tähän hänen entiseen raamattukouluunsa. Käykö niin, että lopulta hän uskookin aivan eri evankeliumin, kuin mitä me ollaan tälle ihmiselle julistettu. Niin hän vastasi, että pahoin pelkään, että juuri niin tapahtuu. Menestysteologiaa. Sitä ei selkeänä oppirakennelmana julisteta avoimesti monissakaan kokouksissa. Ei sitä sellaisena oppirakennelmana puhuta televisiossa tai radiossa, missään kristillisissä lähetyksissä yleensä. Sitä opetetaan pala palalta ja omaksutaan eri erillisenä ajatuksina. Ja uskonkin niin, että jos se koko oppirakennelma tuotaisiin julki tällä tavalla kuin mitä mä olen tässä nyt teille jakanut niin ei se kovinkaan monia saisi uskomaan, joka raamatun tuntee. Mutta ystävät, siihen uskoo kuitenkin miljoonat kristityt ympäri maailmaa. Mä keskustelen näistä aiheista eri puolilla maailmaa. Äskettäin ihan pari-kolme viikkoa sitten Intiassa pohditti niitä ongelmia ristiriita, ja mitä menestysteologia Andra Pradesissa saa aikaan. Kerran erään pastori vaimo sairastui syöpään. Pastori juoksi joka aamu postilaattikolle hakemaan postin ennen vaimoaan, koska niissä kirjeissä, joita hänen vaimolleen tuli, jatkuvasti syytettiin häntä ja haukuttiin häntä, nuhdeltiin häntä siitä, että hän oli sairastunut. Jotkut jopa kehotti häntä eroamaan seurakunnastaan, kun hän ei parane syövästä. Raamattu sanoo, että kun me katselemme Kristusta kuin kuvastimesta, me muutumme saman kuvan kaltaisiksi kirkkaudesta kirkkauteen. Millaista Kristusta nämä ihmiset on katselleet, kun heistä on tullut niin kovia ja, ja julmia lähimmäisiä kohtaan? Menestysteologia tekee hyvin kovan ihmisestä ja ylpeän. menestysteologian vaikutuksen tuntee sen hedelmistä. Näitä hedelmiä näkyy kaikkialla. masentuneet ja hätääntyneitä ja särkyneitä, luopuneita ihmisiä, jotka on, on menettäneet uskonsa Jumalan sanaan ja Jumalaan, kun menestysteologia ei ole toiminut. Monen elämästä se on tehnyt helvettiä. Pelkää jopa, että jotkut on päätyneet itsemurhaan näissä teologisissa syövereissä. Ne on joskus erittäin rankkoja, sieluhoidollisia, pitkiä prosesseja, kun ihmistä autetaan, joka on joutunut sinne pimeyteen. Nyt jokaisella ihmisellä on oikeus uskoa, mitä hän haluaa. En ole väittelemässä siitä, kuka meistä on oikeassa ja kuka on väärässä. Se selviää kyllä aikanaan. Mä puhun tästä aiheesta nyt vain siksi, että jokainen meistä ajattelisi, millä perustalla me seistään. On vain yksi perusta, joka kestää läpi kaikkien elämän myrskyjen. Ja se kestää vielä iän kaikkisuudessa, ja se on totuuden hengen avaama Jumalan sana. Tässä kaikki tällä kertaa. Kiitos seurastasi. Siunattua viikkoa sinulle. Nähdään viikon kuluttua.